Terve, olen seksivelho, tossa on Osia, tossa on Kasia, olemme Perunakellari ja nyt aloitamme pelin Outlast, saatana. Hiljasti. Joo. No niin. Testais tämmöstä saatana. Katsokaa noita kiviä. Me ei olla menossa. Mistä minä tiedän? Tosi nopeaa. No elää vaan. 5 kilometriä tunnissa. Helvetin iso linna. Se on mielisairaala. Linna. Mielisairaala. Linna. Linna. Linna! Mielessä. Koulu. Muuttuva. Kato. Mount Massive Linna. Kato, nyt sä pääsit sisään. Kato. Tullimaksu. Onko siellä kettä? Ei näitä tarvitse lukea. Miksi mä No voin? ei kukaan jaksa lukea. Joo. Sinä et tiedä minä. Jokainen tietää niin close. Pattereita. Vittu tää on hieno videokamera. Niin. Tosi... Aikas vähän. Joo. Press Colorado. Hands up, Colorado. Niin. Lähdepäs tutkimaan linnaa. Siis koulu. Karkuun. Hoppa. Vähän parkour. Ei siitä pääse. Ei sitä pääse, se on se ovi siinä vieressä. Se on lukossa. Lukossa se ovi on siinä vieressä. Tuolla siinä. Oikeella. Kait. Joo. Ne suoraan keskeltä. Grafiikat on täyttä paskaa. Joo. Juokse, paina shift pohjaan, mitä mä äsken tein. Aukaise. Ovi on lukossa. Oikeastiko? Mitä paskaa. Vittu, sinä oot paska. Joo. Joo. Siis tää niinku kertoo jostakin mielisairaalasta. Linnasta. No vittu linnasta. Ja sitten tän pitää niinku... Saada kuvattua jotain paskaa, mutta siellä tapahtuu vähän kaikella näköistä. Juuri näin. Juuri näin. Eikö Seppo tulis vastaan? Tästä ihan turha. Sun pitää vähän parkourita. Joo, mennä kyykkyyn. Ei, se on lukossa. No niin, tässä se lähtee. Mä en tykkää, että tässä pelissä voi hyppiä. Tyymä kurdi. Voi perkele. Sun pitäis nyt... Kato ylöspäin. No niin, Kato. siitä niin. Tää vittua. No menee sinne. En mene varmasti. Tässä kamera esille. No niin se vitun vittu mikä vittu sinne meni. Sun äiti. Ei oo. Ei mahtunut ovesta sisään, niin se joutui kiertämään. Ei, mut sinä oikeesti mun mielestä meni joku. En tiedä se. No laita nyt pois se. Taas sitä juoksi joku. Sitä ei juossut kukkaan! Ihan varmasti. Tässä on kyllä Kuka tuo oli? Vitun vision paskan päälle. Tai on tuu. Älä tee. Mä kuulin kun ääni. Joo, menee. Ovesta... Niin sisään vaan.
Sisään vaan. Men. Menee. Vasemmalla just sinne. Steven turpakin. Oi liio. Mene nyt. Menee. Mene silloin. Ihan oikeesti menee nyt siis. Tietokone. Potteri. Olemassa ovella. Ei se tarvii joka kulmaa katsoa. No mistä sinä sen tiedät? Nyt ei sillä oven tusipalla mitään. Sain kansion. Jipi. Noin varmasti meni. Menee nyt. Menee. Mennään oikein. Oikein. Koska se ovi meni kiinni. Jätän teidät rauhaan. Kyllä. Siellä on jollakin vessassa puhunut. Tää Kiipen on- äkkiä sinne. Tänne. Kiipe. Miksi mä tänne kiipeen? Mä tiedän. Tuleeko tonne joku jävä? Mä tiedän. Mene nyt sinne eteenpäin. Menkö mä eteenpäin? Tuonne pääsee. Mene. Kurkista. Damn! Hehe. Se oli nopea visi. Mikä? Ei kauan jää. Ei se oo ennen siellä. Se on siellä. No mene nyt alas. Ei se tule. Ei se Ei tuu. se tule. Kokeile onko se ovi auki. Oi saatana! Tää vittua, mikä se oli? No miltä näytti? No mä otin kato siihen maa. Tää vittua. Mitä mä täällä teen? Hän äkkiä pois. Ui, Luis. vähän vittu nopeaa pois. Ui se on tuolla. Saatan säädös Nyt on läski. Mihin mä meen? Mihin mä meen? Mene Sinne sinne eteen. eteenpäin. Vasemmalle. Menkö mä vasemmalla? Oikein. Ei, Ei sinne. vasemmalle varmaan pääse. Sinne vittu Ei meni sinne joku pääse. homo. Se Me voi perään. Kokeileeko se ovi auki? Ei oo. Joo. No Ei lähde vissi. karkuun nopea sinne. Sinne me. Tää... Mitä helvettiä? Saa. Hyi. Steven, älä lyö mua. Joo. Oi. Tääkää vittu on nyt tapahtunut. Vittu mikä säiket. Näyttää ihan allolta. Mikä se Harry Potterissa se... Mikä Voldemort tai mikä onko? Se peli sun kamera. Hakkas. On kyllä kauniin näköinen kaveri. Älä vaan. Hoho. Kaa väsyttää. Kuinka kauan sä oot muuten jo kuvannut, ettei tuu liian pitkä pätkä? Mä ajattelin, että periaatteessa tähän voisi olla ihan hyvä lopettaa. Tästä alkaa varmaan semmonen uusi homma. Eli Hei hei. nähdään ensi osassa.